Hei, tällä videolla mä kerron, miten tehdään faktorianalyysi SPSS-ohjelmalla teknisesti. En mene kovin syvälle tulosten tulkintaan, kun se on aina riippuvainen sitten siitä käytetystä aineistosta ja niistä tuloksista, mutta tässä näytän, että miten se aivan teknisesti tehdään. Mulla on avattu SPSS ja mä oon tuonut tänne aineiston, jota haluan käsitellä. Ja se osuus, jota mä nyt haluan käsitellä tässä aineistossa, niin mulla on täällä 24 väittämää markkinoinnista liittyen siihen, että kuinka koetaan, että markkinoinnin taidot ovat semmoisia opeteltavia ja kaikki voi niitä oppia ja kuinka koetaan, että markkinointi nyt on sellaista sisäsyntyistä, että kuka tahansa ei voi olla markkinoija, vaan että se liittyy siihen, että millainen sä oot syntyjässä. Ja tämä perustuu yhteen psykologian teoriaan, joka on tuotu tänne markkinoinnin kontekstiin. No nyt kun mä haluan sitten käsitellä tätä aineistoa, niin mulla tosiaan on tässä 24 väittämää. Ja kaikki näistä väittämistä sitten on arvioitu asteikolla 1-7 strongly disagree versus strongly agree. No tässä on tosi paljon nyt näitä muuttujia, näitä on vaikea käsitellä ja mä haluaisin supistaa nämä ihan vaan muutamaan muuttujaan. Ja silloinhan yksi vaihtoehto on tosiaan tehdä faktorianalyysin kautta summamuuttujia ja käsitellä niitä sitten siellä myöhemmissä analyyseissä. Miten tämä faktorianalyysi sitten tehdään, niin se on oikeastaan hyvinkin yksinkertaista tässä SPSS, eli täältä vaan valitaan tietyt asiat ja kone ruksuttaa sitten ja sitten se on se tulkinta siinä, mikä on sitten tärkeämpi. Mutta mä näytän tässä nyt sitten, miten tämä tehdään. Meillä on muuttujat tosiaan valittuna, mitä halutaan käyttää, ja meillä on myös mitta-asteikko sitten vähintään ordinaalitasoista dataa, mieluiten sitten ihan scale-tasoista dataa, mutta mielipideväittämissä, kun meillä on riittävästi aineistoa kerätty, niin voidaan ajatella, että ordinaalidata on riittävä faktorianalyysin tekemiseksi. Faktorianalyysi löytyy täältä Analyze-kohdasta, mennään tänne alaspäin ja se ei löydy ihan suoraan, vaan se on täällä Dimension Reduction alla. Ja tämäkin kuvastaa sitä, että tässä halutaan päästä niin kuin löytämään vähemmän niitä dimensioita kuin mitä niitä on alun pitäen ollut. Valitaan sieltä faktor. Sitten ihan samalla tavalla kuin kaikissa muissakin analyyseissä, niin valitaan ne muuttujat, jotka halutaan ottaa käsittelyyn ja siirretään ne tonne muuttujalaatikkoon. Se tapahtuu ihan klikkaamalla ja jos mä haluan ne päästä täältä pois, niin samaten klikkaan vaan uudestaan toiseen suuntaan. Sinne jää muita muuttujia, mutta me ei niistä välitetä tällä hetkellä. Sitten me mennään katsoa vähän, että minkälaisia valintoja me voidaan tehdä tämän faktorianalyysin suhteen. Siellä on ensinnäkin erilaiset kuvailevat tunnusluvut ja täältä meitä kiinnostaa sitten noi merkitsevyystasot ja sitten myös tämä KMO ja Bartlesin testi, eli niillä me sitten katsotaan, että onko tämä data riittävän hyvää, että me voidaan sitten tehdä näitä analyysejä. Extraction-kohta sitten kertoo, että millä tavalla ne faktorit muodostetaan. Meillä on tällä menetelmissä valittavana useita eri vaihtoehtoja. Usein käytetään tätä Principal Components-vaihtoehtoa, eli pääkomponenttianalyysiä, joka ihan tarkkaan ottaen ehkä ei ole faktorianalyysi, mutta se on kuitenkin hyvin lähellä faktorianalyysiä ja sen takia se löytyykin täältä. Toinen, mitä paljon käytetään, on Principal Axis-faktorin ja niistä voi vaikka kokeilla sitten, kumpaa haluaa käyttää, mutta lähden yleensä liikkeelle tästä pääkomponenttianalyysistä, eli Principal Components-analyysi. Otetaan korrelaatiomatriisi. Tässähän on hyvä, että ne korreloi keskenään ne kysymykset, ja sitten halutaan tietää myös ensinnäkin tämä rotatoimaton faktorianalyysi, ja otetaan se skriplotti sieltä, niin katsotaan, minkä näköinen se on. Me voidaan nyt sitten valita se, että kuinka monta faktoria meille tulee joko tämän eigenvaluen perusteella, jolloin halutaan, että eigenvalue jää yli ykköseksi, tai sitten me voidaan päättää, että kuinka monta faktoria me siitä halutaan sitten
ottaa irti. Ja varsinkin jos tehdään konfirmatorista faktorianalyysiä, niin silloin me luultavasti jo tiedetään, kuinka paljon siellä on, mutta että näin tässä eksploratiivisessa faktorianalyysissä, niin me otetaan yleensä tuon eigenvalueen perusteella. Ja faktorianalyysi, niin kuin kaikki muutkin analyysit SPSS, niin on siitä kivoja, että näitähän voi kokeilla moneen kertaan ja katsoa, että mikä sitten toimii siinä omassa aineistossa parhaiten. Eli sillä lailla harjoittelemalla oppii kaikista eniten ja parhaiten tuntemaan sen oman aineiston. No sitten nämä rotaatiovaihtoehdot, niin tyypillisesti kaikista eniten käytetty rotaatio on varimaksrotaatio, joten otetaan se sieltä sitten mukaan ja halutaan totta kai tämä rotaatoitu ratkaisu tietää. Sehän on sitten niin kuin helpommin ymmärrettävissä, kun se on rotaatoitunut sen origon ympärille. Me voidaan valita heti, että me tallennetaan nämä faktoripisteet meille muuttujiksi, mutta yleensä tässä vaiheessa en sitä vielä tee, vaan sitten muodostan summa muuttujia niistä sitten myöhemmässä vaiheessa. Ja vielä Options-valikosta valitaan, että otetaan listwise, jos meillä täytyy keissejä jättää pois, mikäli on missing values, niin otetaan listwise ne pois, eli koko se vastaus sitten otetaan pois. Ei hyödynnetä keskiarvoa, siellä se saattaa lähteä vinouttaa meidän aineistoa. Ja sitten yleensä me täällä on tämä pienet lataukset, niin laitetaan sinne vaikka 0,3, niin se auttaa meitä vähän paremmin näkemään, että mitä siellä on. Jos se on 0,1, niin se on hyvin semmoisen roskaisen näköinen ja sitten on vaikea sitten nähdä, että mikä siellä on oleellista. Mä itse asiassa itse tykkään aina laittaa, että sorted by size. Mun mielestä se helpottaa sen tulkintaa, mutta jos me jätetään tämä pois täältä, niin me saadaan meidän faktorit esitettyä siinä järjestyksessä, kun missä nuo muuttujat on lisätty. Eli nyt puolensa ja puolensa kummassa sitten tykkäät enemmän, mutta mä tykkään laittaa sorted by size. Ja sitten vaan painetaan OK ja katsotaan, kun kone hyvin nopeasti lähtee ruksuttamaan ja antaa meille sitten tuloksia. Jos ihmettelet, minkä takia mun nämä tekstityypit ja muut näyttää vähän erilaiselta luultavasti kuin sulta, niin olen tehnyt tänne tuolta Options-valikon kautta sitten vähän omia säätöjä fonttiin ja otsikoihin ja muuhun, jotta se helpottaa sitten löytämistä, kun pitää etsiä jotain tiettyä asiaa täältä outputeista. Siinä vaiheessa, kun teet itse omaa gradua tai tutkimusta, niin kannattaa hyödyntää näitäkin asioita. No, ensimmäiseksi me lähdetään tarkastaa sitten näitä meidän tunnuslukuja, että soveltuuko tämä meidän aineisto tähän faktorianalyysin tekemiseen. Ja kyllä, tämä Kaiser-Meier-Olkinin testi, joka mittaa sitä, että kuinka meidän aineisto on riittävää, joka pitäisi olla yli siellä 0,8, niin se näyttää oikein hyvin 0,87. Anteeksi, sanoin väärin. 0,6 riittää täällä arvoksi. Useissa tutkimuksissa käytetään sitä, mutta se on tässä melkein 0,9, eli erittäin hyvin riittää tähän. Ja myös sitten tämä Bartletin testi niin näyttää että on tilastollisesti merkitsevä, eli voidaan käyttää sitten tätä aineistoa ihan hyvin tähän faktorianalyysin tekemiseen. Korrelaatiomatriisi näyttää meille sitä, että nämä on tilastollisesti merkitseviä nämä korrelaatiot keskenään, ja mehän toivotaan, että nämä korreloi, eli ne ideahan on, että jokaisen faktorin sisällä olevat kysymykset korreloi keskenään vielä enemmän kuin sitten ne, jotka on siellä toisessa faktorissa. Eli korrelaatiota tarvitaan kyllä. Ja tässä tämä korrelaatio oli perustunut tosiaan siihen merkitsevyystasoihin, sen takia täällä on näitä merkitsevyystasoja. Me saadaan ensimmäiseksi tämä kommunaliteettien taulukko, mennään siitä eteenpäin, että saadaan tämä taulukko, joka kertoo sitten, että kuinka paljon nämä eri faktorit niin kuin yhteensä kertovat siitä varianssista, joka sisältyy tähän aineistoon. Ja täältä tosiaan katsotaan sitten sitä, että mikä on se, että tämä ehdottaa nyt, että 5 faktoria antaisi nyt sitten sen
sen noin yhden eigenvalueen verran niitä faktoreita. Ja tämä on niinku se ensimmäinen tulos. Ja tässä nähdään, että rotatoidun tuloksen mukaan niin nämä 5 faktoria selittäisi 62% siitä vaihtelusta, mitä on siellä aineistossa. Eli aika paljon jää vielä selittämättä, mutta 62% on kyllä niin kuin jo ihan hyvä luku. Tässä on samalla lailla esitetty eigenvalue esitetty siis eri tavalla scree-plotilla. Nämä lähtee tämä faktorit tekemään sitä niin, että ne kerää sille ensimmäiselle faktorille ensin mahdollisimman paljon sitä varianssimuutosta ja sitten siitä pikkuhiljaa lähtee pienenemään ja nähdään, että jos eigenvalue ykkösen taso menee jossain tässä, niin se ehdottaa just sitä suurin piirtein 5 faktoria sitten siihen, mutta ero tuossa 5 ja 6 välillä on sitten aika pieni. Sitten on tämä komponenttimatriisi, johon on laskettu sitten arvot näille jokaiselle faktorille, mutta tämä on itsessään vielä aika epäselvää luettavaa. Scrollata edelleen alaspäin ja löydetään täältä tämä rotated component matrix. Tämä on se, jota me halutaan nyt sitten katsoa tarkasti ja tähän me voidaan sitten tehdä jo omia merkintöjämme. Ja nyt me nähdään, että ihan selvästi niin jotkut näistä kysymyksistä latautuu niin sanotusti eri faktoreille, eli ihmiset ovat tyypillisesti vastannut näihin kysymyksiin samansuuntaisesti. Varianssi näiden kysymysten välillä on pienempää kuin sitten taas suhteessa jonkin toisen faktorin vastauksiin. Ja nyt tosiaan, kun olin valinnut sen, että tämä näyttää nämä suuruusjärjestyksessä, niin meidän nämä kysymykset itsessään täällä ei ole enää numerojärjestyksessä, mutta me nähdään sitten, että mitkä kaikki kysymykset sitten selkeästi latautuu tälle ykkösfaktorille. No, tyypillisesti voidaan sanoa ohjenuorana, että tässä vaiheessa voidaan alustavasti unohtaa kaikki sellaiset, jotka on alle 0,7. Joskus saatan tehdä niinkin, että kun olen tutkinut tätä ja katsonut, mihin tulokseen tuun, niin ajan vielä uudestaan sellaisen faktorianalyysin, mihin laitan sen 0,6 tai 0,7 ja vielä tarkistan sen avulla sitten, että mitä se näyttää. Tämä ensimmäinen faktori on aika selvä, siellä ei ole toiselle faktorille niin kuin yhteislatausta muuta kuin tämän yhden kysymyksen verran. Eli tässä on nyt paljon näitä 1, 2, 3, 4, 5 kysymystä, jotka on yli 7 ja siihen vielä lisäksi sitten yksi, joka on melkein 0,7 ja sitten tämäkin on 0,6, mutta tuolla on rinnakkaislatausta niin paljon, että sen voisi ehkä jättää pois. Eli selvästi täällä on kysymyksiä, että markkinointi on taito, joka on jotain, mitä ei voi hirveästi muuttaa. Jos tämä on hyvä markkinoija, niin sulla joko tavallaan on se taito tai ei ole se taito. Ja markkinointi on taito, jota ei voida opettaa. Eli tämä on sellaista ajatusta siitä, että semmoista niin sanottua fixed mindsettiä, että ajatellaan, että markkinointi on taito ja sitä ei voi oppia. No sitten täällä toisella faktorilla sitten on tämän tyyppisiä kysymyksiä, kun voit aina parantaa sun markkinointitaitoja, voit opetella uusia taitoja. Ei haittaa, vaikka olisit kuinka taitava, niin aina voit vähän niin kuin parantaa sitä taitoa. Niin nämä ihan selvästi on sitten tätä tämmöistä flexible mindsettiä, eli sitä joustavaa ajattelua siitä, että me aina voidaan parantaa riippumatta siitä, mitkä meidän synnynnäiset lahjat on. Sitten täällä alkaa olla vähän enemmän tämmöistä roskaa. Täällä kyllä latautuu tänne kolmosellekin jotain 0,7, mutta vähän on jo sitten muutakin täällä. Tätä pitää tutkia sitten tarkemmin, että mitä nämä pitäisi sisällänsä nämä muut täällä ja onko nämä käyttökelpoisia vai että onko niin, että oikeastaan 2 faktoria antaa tässä sen parhaan tuloksen.
Tässä oli nyt tässä vaiheessa ensimmäisen kerran näytetty se, että millä tavalla tämä faktorianalyysi tehdään. Ja me jatkan tätä videota seuraavassa osassa, jolloin me tehdään sitten tästä ensimmäisestä faktorista summamuuttuja ja lasketaan sille Kronpahin alfa, eli katsotaan sitä mittariston reliabiliteettiä.